Täydellinen paahtoleipä. Se on mahdollista vain, kun sen kehittämiseen panostetaan isosti. Ja isosti me Vaasanilla teemme. Katsokaa tätäkin, tai itse asiassa kuunnelkaa. Täydellisellä paahtoleivällä on täydellinen ääni. Se on kuin leijonan karjaisu tarrakenkää avattaessa. Ja seuraavaksi voitelutesti. Paahtoleipä, joka hajoaa voidellessa. Ei meillä, vai mitä, Gunnar? Juuri näin. Ja sitten se kaikkein isoin testi. Paahdettavuus ja maku. Täydellinen paahtoleipä ei synny pienesti. Se syntyy vain ja ainoastaan, kun tehdään isosti.